ollaan täällä Joensuussa Iosaaren Rokkios viikonlopun pläninä. Tässä ainakin ihan pääporttien edessä on invapaikkoja. Mä en ole ihan varma, onko nämä ne viralliset invapaikat, mutta tähän me jätettiin ainakin autoja. Nyt lähdetään sitten vähän tutustumaan tuonne festareihinkin pyörätuojen käyttäjän näkökulmasta. Ja mä koitan mahdollisimman hyvin raportoida teille ja jakaa omia kokemuksia. Tietysti joku muu saattaisi kokea asioita eri tavalla, mutta mä kerron miltä musta on tuntunut ja näyttänyt täällä. Eli lähdetään tsekkaamaan festareita. No niin, nyt ollaan lipun tarkastuksessa tultu läpi. Tässä oli tämän oma kaista pyörätuen käyttäjille, missä oli kova matto alla ja pääsi helpommin etenemään ja vähän leveämpi portti. Nyt jatketaan sitten turvatarkastukseen. Iosaari. Tosiaan järjestetään tällaisella puistoalueella ja pääosin liikutaan tällaisilla kovapohjaisilla hiekkaväylillä. Ainakin tällä hetkellä tää on tosi kova ja hyvä kulkea pyörätuolilla. Tuossa oli alkuun tuosta lipuntarkastus ja turvatarkastuspisteen jälkeen pieni matka sellaista nurmikkohommaa, mutta sitä ei ollut hirveän pitkään matkaa ja sekin on ainakin kovaa tällä hetkellä. Yksi pieni nousu on yhdelle lavalle, esitellään se myöhemmin, mutta muuten tosiaan vaikuttaa, että on aika tällaista kovaa hiekkamaata. Nyt ollaan tässä päälavan kohdalla. Myös tähtiteltoja ja rentolavalla on tällaiset katsomokorokkeet, jotka on tässä takana. Nämä on tosi hyvät, niin pyörätuen käyttäjä esimerkiksi näkee tuolta yleisön keskeltä paremmin kuin muuten olisi ihmiset pitkinä edessä, niin tänne kun nousee ylös, niin näkee hyvin keikat ja tuonne on loiva ramppi ylös ja tässä on heti vieressä myös invavessa ja nämä on sitten nämä katsomokorokkeiden vieressä olevat invavessat pelkästään invavessa tarvitsevien tai vessapassin omaavien käytössä, eli pysyvät siistissä kunnossa ja on sitten helpompi käyttää pyörätuojen käyttäjän, kun pajamaja olisi vähän vaikeampi, kun ne siirtymistä tällaista on vähän hankalampia, niin nämä on aivan loistavia. Nyt ollaan B-miä hetki kuunneltu ja käyty hakemassa burgeritkin, ettei joudu nälkäisenä festaroimaan. Täällä on tosiaan tällaista aika kovaa hiekkapohjaista tietä ja tuossa oli kyllä jonkinmoinen nousu tänne ylös, ilmeisesti tähtiteltalle. Sen minä pääsin menemään itse ja jos on hyvä toimintakyky ja hyvin toimii yökroppa, niin se on mahdollista mennä itse ja totta kai sitten myös pyörätuolisoiva henkilö tai joka tarvitsee apua festareilla, niin saa ottaa ilmaiseksi tänne festareille mukaan avustajan, niin avustajan kanssa ainakin pääsee sen mäen ihan hyvin ylös ja tosiaan ollaan nähty nyt jo 3 lavaa, missä on ne katsomokorokkeetkin. Kaikki vaikuttaa hyvältä tällä hetkellä. Tää tähtiteltta lavalla, näin mä oon ainakin päätellyt. Ja tässä on itse asiassa tosi kivasti vähän lähempänä tää katsomokorokekki ja suoraan tonne lavalle päin keskellä, niin tässä on aivan mahtavaa varmasti katsoa keikkaa. Nyt on käyty kuuntelee Beemiä, Ibeä ja Beastin Blackia. Kaikki on mennyt oikein hyvin. Tuli testattua tuossa päälavan vieressä, katsomon korokkeen vieressä tuo invaveskikin. Se on just siivottu siinä mua ennen ja oli tosi siistis kunnossa. Paremmassa kunnossa kuin vaikka yleensä huoltoasemien sisäinvaveskit. Ja noi lavakorokkeiden vieressä olevat invaveskit ainakin lähtökohtaisesti vielä pidetään silleen, että muuten sinne pääse kuin sitten vessapassin haltijat tai sitten pyörätuojen käyttäjät. Kaikki hyvin tässä vaiheessa. Seuraavaksi lähdetään kuuntelemaan Eerika Wikmania. Nyt
ollaan täällä Rentolavalla. Eerika Wikman aloittaa kohtaan esityksen. Mun mielestä tässä on taas kivasti sijoitettu tää katsomokorke. Aika lähellä lavaa ja aika tässä keskellä. Tuosta päälavalta on aika tollanen tasainen reitti tänne, hieman alamäkeä tänne suuntaan. Hyvä fiilis ja nautitaan keikasta. Eerika Wikmania käyty kuuntelemassa. Nyt Etta soi tuolla taustalla. Varmaan otetaan tuossa pientä jotain välipalaa ja ehkä mennään pariksi tunniksi lepää kämpille. Molemmat herännyt niin aikaisin tänään pieniä unia, että pari tuntia kämpillä. Sitten mahdollisesti katsomaan vielä Iikan kohokohta artisteja 19 eteenpäin. Kakkospäivä täällä Ilosaari Rockissa. Saatoin antaa eilen vähän väärää tietoa. Tässä ollaan parisadan metrin päästä tuossa porteissa ja tässä on tällainen parkkipaikka, mistä löytyy sitten muutamat invapaikat myös. Ja ainakaan eilen illalla myös, kun tultiin toisen kerran tänne, niin ei ollut täynnä nää. Että ainakin nyt on vielä tilaa muutamalle autolle. Ei muuta kuin lähdetään kohti toista päivää ja tää on nätti saa ainakin tällä hetkellä, niin nautitaan meiningistä. Käyty Sami Jaffa ja Elinoraa kuuntelemassa tähän päivään. Aivan loistava meininki, ihmisiä jo paljon reippaina liikkeelle. Sää suosii. Juttelin tuossa yhden pyörätuen käyttäjän kanssa ja toki aina on myös parannettavaa näissä festareissa. Mulla ei ole aikaisempaa kokemusta Ilosaarirokista, mutta kuulin häneltä, että ilmeisesti sisäänpääsy on joskus ollut vähän helpompi myös pyörätuen käyttäjät. Sanoin, että olisi asfaltia pitkin päässyt sisälle asti. Et siinä on tietysti sellainen pieni mahdollinen kehittämisen aihe, että voisi asfaltia tällaista kova hiekkamaa reittiä pitkin päästä festarialueen ja nyt se joutuu menemään pienen matkan nurmikkoa. Myös tuo päälavan sijoittelu on ehkä sellainen, että tietysti ne henkkohtainen kokemus ja miten sen ottaa. Et nyt se on sivussa, siinä on ehkä helpompi poistua. Hän sanoi, että se on aikaisemmin ollut vähän keskemmällä. Itse oli tykännyt siitä enemmän, että siitäkään faktana itse tiedä aikaisemmin, mutta se on enemmän sellainen ehkä mun mielestä henkkohtainen kokemus ja henkkohtainen näkemys, että miten se sijoittelu on. Mutta kyllä mä itsekin ehkä tykkään enemmän näiden muiden lavojen lavakorakesijoittelusta, että se lava on tuossa keskellä ja vähän lähempänä sitä itse päälavaa, se katsomokorakekin. Nyt ollaan täällä Ilosaari Rockin lounge-tilassa. Tänne voi tulla vähän levähtämään vaikka auringolta suojaa ja muutenkin istumaan alas. Täällä on, voi ostaa pientä tarjoltavaa, tuossa on kahvia ja sipsiä ja näin poispäin. Täällä on myös pientä ohjelmaa tuossa lavalla, taisi olla taikuria sun muuta. Ja täältä saa ilmaiseksi käsidesiä, pientä purkkia ja korvatuuttia ja näin poispäin. Eli ihan mahtava paikka käydä vähän levähtää tässä. Tuossa on kyllä ramppikin sisällä, hieman jyrkähkö, aika lyhyt. Mutta ainakin avustajan kanssa pääsee ylös. No niin, nyt on käyty viimeisenä Gettomasaa kuuntelemassa ja tuli tossa aamuun ja käypillä eiliseltä tehty yksi kuvapäivitys ja vähän omia fiiliksiä tuonne Facebookin puolelle. Ja mä oon aina pyrkinyt näissä päivityksissä enemmän tuomaan niitä positiivisia puolia esille ja kannustaa muitakin rohkeasti festareja, että tietenkään mikään festari varmaan Suomessa ei ole täysin esteetön, veikkaisin. Mutta täällä on mun mielestä paljon tehty hyviä hommia, mutta on myös kuullut siitä justiinsa, että joku on käynyt sitten noissa muissa invavessoissa, mitkä on ilmeisesti myös muiden käytettävissä, niin ne on ollut vähän vaikeita ja vähän huonossa kunnossa ja ilmeisesti jossain vaiheessa päivää pois jo käytöstäkin, että se on taas sellainen kysymys, mitä mä en lähde ratkomaan, että pitäisikö ne olla kaikki pelkästään pyörätuolin käyttäjien käytössä vai voiko jotkut olla sellaisia, että ne on sellaisia, että mahtuu pyörätuolilla tai voisit mennä myös kävelevä. Ja sitten joku kyseli siellä Facebookissa vähän, että miten sit pitääkö pyörätuolin käyttäjän olla tuolla korokkeella, katsomokorokkeella vai saako muuallakin fiilistellä keikkaa. Ja ainakin oman kokemuksen mukaan tää saa ihan kaikkea fiilistellä keikkaa, että saa mennä
yleisön mukaan ja on nähnytkin paljon siellä pyörätuolien käyttäjiä myös yleisön joukossa kavereiden kanssa. Se on ihan sallittu, mutta itse ainakin tykkään ihan noin katsomokorokkeilla olla. Ja tosiaan en väitä olevani esteettömyyskartoittaja, mutta omasta näkökulmastani pyrin tuomaan festareita esille ja kannustamaan muitakin rohkeasti festaroimaan. Ilmi, että tästä ihan Invaparkkipaikan vierestä tai parkkipaikan ylipäätänsäkin vierestä niin kortista pyörätuen käyttäjät saa kulkea sisään ja ulos. Sitä ei ole mun mielestä mainittu tuon nettisivuille, että me ollaan aikaisemmin menty just tuolta pääportin kautta ja turvatarkastuksen kautta, mistä joutuu sitten se pienen pätkän nurmikkoon menee, niin tämä on itse asiassa paljon parempi nyt, että pääsee autotietä kelaamaan ja suoraan sitten sinne kovalle hiekkatielle tästä, että ei ole niin huono kuin luultiin. Se on sunnuntaipäivä ja kolmas festaripäivä. Jätettiin tuohon parkkipaikalle Invaparkille just autoja. Nyt on löydetty tää hyvä esteetön sisäänkäynti, mistä pääsee portista ja asfalttiin kelaamaan. Nyt siellä just ilmeisesti pari minuuttia aloitti Maustitytöt ja Agents. Lähdetään niitä sitten katselemaan. Aika hyvin on esitelty tätä festarialuetta, että jos tulee jotain mieleen vielä, niin kuvataan, mutta muuten tällaista fiilistelyä enemmän ja vikasta päivästä nauttimista. Iosaari Rock, kolmas ja viimeinen päivä ja illassa ollaan jo. Käytiin tossa vähän välillä lepäämässä kämpiä ja nyt tulee vielä viimeisiä artisteja fiilistelemään tänne. Ja tässä vaiheessa on hyvä alkaa pikkuhiljaa heittää jo festareita pakettiin. Ja ensinnäkin hienoa, että Iosaari Rock päästi mut vähän tänne kuvaamaan pyörätuojen käyttäjän näkökulmasta. Niin kuin mä oon varmaan monta kertaa jo tässä sanonut, niin mä en osaa kaikkien näkökulmasta tuoda esteettömyyttä ja saavutettavuutta esille. Ja se ei ole oma tarkoituskaan, vaan ehkä enemmänkin just niitä mahdollisuuksia tuoda esille ja rohkaista muitakin festareille. Paljon löytyy kehitettävää, mutta tosi paljon löytyy myös hyvää. Kehitettäviä ehdotuksia on kuulostellut tuosta muitakin pyörätuojen käyttäjiltä ja totta kai vien niitä eteenpäin ja tuon esille järjestäjille ja näin poispäin. Mutta kyllä päällimmäisen on mielessä, että on tehty monta asiaa hyvin ja kannustan muitakin pyörätuojen käyttäjiä rohkeasti festaroimaan ja nauttimaan musiikista ja mahtavasta kesästä.